Hei kaikille. Mä oon pitkään miettinyt, että mä teen meidän vierasseisosta teille vlogin. Ja tänään vihdoin pääsen tekemään. Mä oon menossa Turkuun ja meillä on peli TPS vastaan. Joukkuekamat on laitettu päälle. Näillä aina matkustetaan. Ja nyt kohti stadioni. Haen kamat sieltä ja sitten bussi ja bussilla sitten Turkuun. Maski naama ja menoks. Just kävelemässä kopille. Täällä aika huono keli. Toivottavasti Turussa on parempi keli. Mut toisaalta pelataan tänään onneksi sisällä, niin siinä mielessä ihan kivaa. Kivaa. Mä en missä kesä viipyy. Toivottavasti tulee pian. Ei jaksa tällaista enää. Siinä on meidän bussi. Kyllä aina matkustetaan vierasreisuille. Onpas ihana kesäinen keli. Etsi ihan valkas. Sieltä tulee mun jengiläiset. Ihan valkas. On. Tää on meidän koppi, tossa mä istun. Sos. Veskat istuu tällä puolella ja pelaajat on toisen puolen. Mä tein millä fiiliksillä Turkuun? Tosi hyvin. Mennään hakemaan voittokotiin. Loistavaa. Nyt laukko on pakattu ja kohti bussi. Jengiläiset pitää pieni palaveri tässä keskenään. Jaksaa pojat! Moni kysyy, onks pelipäivän rutiineja. Itselle henkilökohtaisesti ei ole mitään pelipäivän rutiineja. Ja tossa vähän kyselin jengiläisiltä. Niilläkään ei ollut hirveesti. Joten... Easy baby! Yes, Filip! Täältä näyttää meidän bussi sisältä. Yes, Olli. Tikinho. What's up, Tiki? I'm good, man. Ollaan bussissa ja aika hiljainen meininki. Kaikki enää sakkeista takana. Risto, Mosku, Aatu. Tällainen järjestys meillä on bussissa. Kaikilla omat paikat. Meitä siis aina tähän. Tää oli ihan tulos takas. Ai vitsi, tossa on kolari. Toivottavasti ei käydä mitään pahaa. Jotkut nukkuu, jotkut pelaa, jotkut kattoo leffaa, jotkut kattoo sarjaa. Ja mä itse henkilökohtaisesti, jos on pidempi matka, mä nukun. Mut jos on tällainen Turku-reissu tai Lahti, niin mä aina katon joko leffaa tai joku sarja, jos mulla on menossa joku sarja. Riippuu ihan siitä, kuin pitkä matka. Välillä kuuntelen musiikkia ja katon ikkunasta ulos ja mietin elämää. Ja valmistaudun peliin. Ja välillä katon leffa. Jokainen valmistautuu omaan tavallaan. Ja jokainen tekee vähän omia juttuja tässä bussissa. Joku tykkää nukkua, joku tykkää pelaa puhelimeen ja joku tykkää katsoa sarjaa. Ollaan Turussa. Täällä paistaa aurinko. Lämmittää ihanasti mun ihoa. Ai niin muuten, tänään mä pelaan mun uudella numerolla. Mä vaihdan täks kaudeksi 7-10. Toivottavasti tuo parempaa onnea. Nimittäin viime kauden 7:lla mä en tehnyt kuin yhden maalin vaan.
vaan mitä kympilöt teen tänä vuonna. Päästiin vihdoin perille. Näytin mihin aurinko hävisi. Äsken kun oli bussissa paistui ihan kivasti. Kivasti, mut johonkin se hävisi. Tänään pelataan sisätiloissa. Tää on se halli. Me saatiin tällaiset pienet kopit. Vaka, which size do you have? M. M? What the fuck, why did I take M? Niin kuin sanoin teille, tänään pelataan uusin numeroin. Tänään lähtee näillä. No, it's not coming. I'm not going. I don't make talking to hand up. You niggas calling the peace tree. Bitch, I've been turning the static up. Nigga, I'm turning the savage up. Kohta mennään lämmittele. Ja hyvillä fiiliksillä lähden peliin. Ja tänään pitäisi tehdä niitä asioita, mitä ollaan koko viikko treenattu ja voittaa matsi. Ja ero pitää näkyä kentän, koska pelataan ykkösdivarin joukkueet vastaan. Mutta no, USVTPS on tosi hyvä joukkue, mutta silti jos halutaan tänä vuonna saavuttaa jotain, niin meidän pitää tänä osoittaa, että me on paljon parempi. Kohta alkaa peli. Me ei tee yleensä valmistaudun peliä aika rennosti. Mä oot aika chillisti. Joten kuuntele vähän musaa teet ennen matsia. Ja hyvää fiiliksellä meidän peli. Näin pelin jälkeen. Just peli loppui ja voitettiin 1-0. Tein voittomaalin! Joo, kaiken kaikkiaan ihan hyvä peli. Päästettiin ne pari kertaa turha maalipaikoille, mutta muuten puolustettiin hyvin ja prästettiin hyvin ja rakennettiin hyvin maalipaikkoja. Olisi pitänyt tehdä pari lisää, mutta kyllä se tästä. Nyt suihku ja sit takaisin stadiin päin. Saakke sanoa jotain pelistä. Mitä? Mosa iski pyöri, ei siinä mitään. Helppo voitto. Tässä katsoi, kun tytöt käytetään jopa yksi paita. Pistäkää nimi mieleen. Jes, suihkus käyty. Nyt bussi asti. Himppa. Vähän fiiliksi pelistä. Oli kova vääntö. Saatiin hyvä voitto. Vai mitä Sakke? Just näin. Ja kiitos kuuluu Sakkelle. Se hommas pilkun, mistä tein maalin. Ja oli kyllä kunnia kantaa nauha tänään eka kerta HJFK:ssa. Joo, tultiin hakemaan ABC:ltä safkat. Nyt kun on tää koronakeissi, niin Otetaan mukaan ruuat. Ja nyt tulin hakee kaupasta joku juotava. Otettiin ruuat mukaan, nyt Lessi on syömässä. Jes, vihdoin perille. Ja nyt kotiin ja illalla tulee tosi hyvä matsi. El Clasico, Real Madrid.
Oli kyllä aikamoinen päivä. Koitin kuvaa mahdollisimman paljon. Ja katsotaan mitä saadaan tästä tehtyä teille. Toivottavasti jotain kivaa. Kiitos, että katsoit videon. Muista tilaa ja tykkää ja kommentoida, mitä haluatte nähdä jatkossa.